Tervetuloa vähän kaffe. Mimmosta vaan meni imbiin? Hyvää, erittäin hyvää huomenta, kaverit! Tänään on keskiviikko, kello on 7:30. Me ollaan täällä Aben kanssa, odotetaan Kalle ja kohta lähdetään Helsinkiin päin. Mutta tähän alkuun, Abbe, tuu tähän, mulla on tärkeä juttu. Me kaksi, Abbe, minä, me halutaan kiittää teitä kaikkia. Mulla on niinku 10 000 tilaajaa nyt. Me Abben kanssa kiitetään teitä kaikkia. Te, ketkä olette ollut alusta asti mukana, te, ketkä olette tullut mukaan nyt niinku viime viikolla. Me kiitetään ihan kaikki. Mä arvostan teitä tosi paljon. Eiks niin? Just niin. Just niin. Katsotaan, että miten paljon teitä on sitten niinku taas 1,5 vuoden jälkeen. Toivottavasti 1,5 vuoden jälkeen voidaan sanoa, että ollaan jatkettu tätä touhua ja... Pitäis ainakin olla, jos mä jatkan, niin ainakin 1,5 vuoden jälkeen pitäis olla niinku 35 000 tilaajaa. Muuten on mennyt jotain pieleen. Mutta me juodaan nyt nopeat kaffet ja jatketaan ihan sekunnin päästä. Die kaffi! Aika nätti aamu, eiks vaan? Oh, mut kylmä. Vähän viileä, kyllä. Eli me mennään nyt siis Sekton Espoon pisteelle hakemaan yhtä meirasua ja sitten me mennään Helsingin keskustaan kuvauksiin. Good morning, Albert. Good morning. Mitä sä teet? Pieni tällainen pitstoppi. No vähän kaikenlaista teen. Katoit sä, et sulla on ilmaa renkaista? Joo. Oliko? Joo, mut mä en nyt ehti katsoa noin mies. Ovi mies. No niin, siitä. Shellin täti ei halunnut nähdä kameralla. Hän piti varmisti, että hän varmasti nyt näy videolla. Varo. Mä en tiennyt, että tää paikka on oikeesti näin iso. Tämähän on ihan helvetin. Me tultiin hakemaan siis tätä. Tota me tultiin hakemaan. Ei taikani. Vaan ekue. Faba. Här är det helt fine. Hyvin mahtu. Mut kysymys kuuluu, mahutaanko me tuolta? Mersu mies. Truudet, että me mahutaan tuolta. Kokeillaan. Voi olla vähän tiukkaa kyllä. Voi jännittää. Työuran jännittävimpiä. Joo, kai me tuodaan se tänään takaisin jossain vaiheessa. Mä niinku luotin 100-prosenttisesti Kallen sanaa. Kyllä se tulee. Mä vaan, okei, selvä vittu, toi kamera näyttää, että mä osun ihan kaikkialle. Mut pakko sanoa, tää on kyllä aikamoinen auto. Oli siinä 5 senttiä tilaa molempiin suuntiin. Oliko? Oli jo. Eli siis Mercedes-Benz EQE AMG. AMG. Joo, vaikuttaa siis oikeesti. Kato miten nätti aamu. Oi hieno aamu. Hieno aamu, hieno McDonald's. Hieno kapanen. Hieno Kalle. Kaikki on aika niinku jees. Siis nyt kun ollaan ajettu tää Espoosta keskustaan, niin tosi hyvä, mukava, siisti auto kaikin puolin. Tää ratti on yksi parhaimmista rateista, mitä mä oon niinku pitänyt kiinni koskaan. Mut se, että kun alkaa vertailemaan tätä mun autoon, ne ei nyt oo ehkä ihan vertailukelpoisia sinänsä. Mut niinku, jos rangein lukuun ottamatta, niin ei tää oo 60 tonnin enemmän arvoinen kuin mun auto. Et se, tää niinku merkitys ei oo, tai siis tää ero ei oo niin suuri loppujen lopuksi. Et siis tosi hyvä auto, mut onks se 60 000 € enemmän arvoinen kuin mun e-tron, niin sitä mä en tiedä. Me ollaan
ollaan saavuttu perille. Ja nyt me aletaan laittaa kaikki kamerat tähän autoon valmiiksi, koska me aletaan kuvaamaan tunnin päästä. Mä en nyt osaa sanoa, miten paljon me pystytään kuvaamaan vlogille tänään. Voidaan, mä tiedän, että me pystytään kuvaamaan, mutta mä en tiedä, miten paljon. Te saatte nyt nähdä sen verran, kun saatte nähdä. Mua vähän jännittää, jos ollaan ihan rehellisiä. Varmaan ihan turhaa, mutta mua vähän jännittää. Äänet, te check. Joo, halo, halo, halo. Sinä tulet nyt tänne minun kanssa. Hei, kiitos paljon teille. Me palataan viimeistään ensi viikolla. Hyvä. Hyvät Daily Vlogin katselijat, tää on ollut oikeesti aika stressaava päivä. Mulla on ollut, joo, siis mä en oo hirveesti pystynyt kuvaamaan mitään muuta kuin sitä, mitä mun piti tulla tänne kuvaamaan. Mut mä veikkaan, että me saatiin todella hyvää matskua. Mä en veikkaa, mä tiedän. Matiaksen mielestä mun pitäisi niinku lopettaa näitten Daily Vlogien kuvaamisen, koska kukaan ei jaksa katsoa tätä. Niin sillä oli ehdotus teille, että jos mä lupaan, että mä lopetan Daily Vloggaamisen. Ei, kun se meni, niin mä voin kertoa, mitä se meni. Kerro. Kukaan ei halua katsoa näitä daily vlogeja, ne on vaan ärsyttäviä. Mitä ne ei tapannut näissä videoissa? 3000 kun tilaa tänään. 24 tunnin sisällä. Niin sitten se lopettaa nämä daily vlogit, eikä ikinä aina testa uudestaan. Mutta mä tiedän, että se ei tule tapahtumaan. Joten nämä daily vlogit jatkuu ja tulee jatkumaan. Hei, tyysen tak, Matias, kiitos tästä. Ja kun mä ajan ja oon Helsingissä, niin mä alan aina miettimään sitä, että pitäisikö mun muuttaa tänne. Tässä on niinku joku asia, joka pitää mut Porvoossa. Varmaan se, että mä oon niin helvetin laiska, mä en tykkää käyttää julkisia. Autoilu ei oo ehkä se ihan helpoin ja paras tapa liikkua täällä. Se on varmaan yksi syy. Sitten neliöhinnat on varmaan toinen syy, mutta samalla kun miettii, että mitä me maksettiin tosta meidän Jokkarin kämpästä, niin Porvon vanhassa kaupungissa on myös hyvin, hyvin kalliit neliöt. Mut se, mitä mä niinku kaipaan eniten Helsingistä, mitä mä haluaisin Porvooseen, ja suurin syy, miksi mä haluaisin muuttaa Helsinkiin, on se, että täällä on ihan älyttömästi ihmisiä kaikkialla. Mut joo, ehkä joskus. Mä oon aina sanonut sitä, että jos mä asun Suomessa, niin mä haluan asua Porvoossa, mutta kaikki nämä visiitit täällä, niin se vähän saa mut miettimään asioita uusiksi. Oliks Kalle mukava keikka? Oli. Tää on tosi outo, että mä voin pitää kameran tässä ja te näette nyt niinku mut sekä Kalle. Mä en jaksa puhua hirveän paljon nyt. En mäkään, mä oon ihan dead. Joo. Mä veikkaan, että mä aion syödä tosi paljon prinsessakeksejä ja Lontoon Raen suklaata tänään illalla. Hashtag diet. Ja sit täällä on vielä joku ruuhka. Me ajetaan jotain 17 kilometriä tunnissa täällä kehällä. Mähän on saanut nyt niinku 10 000 tilaajaa täältä ja mun pitäis... Ei mut mä oon! Mähän tein sen aamulla, hyvä minä. Ja Abbe, säkin kiitit. Onko sun night shift puuhia täällä Doggon kanssa? Mikä homma? Night shift. Tänään on aamu- ja iltavuoro. Aamu- ja iltavuoro. Mitä sä teet? Töitä. Nyt on kuulkaas semmonen homma, kaverit. Kello on 8:30, me käytiin nopeasti runolla Matiaksen ja Ronin kanssa juomassa pari lasillista viiniä. Tänään on ollut tosi stressaava päivä, mä oon varmaan maininnut tästä 1000 kertaa. Kuvaukset oli niinku oikeesti tosi stressaavat, oli tosi mukavaa, tosi hauskaa. Mutta joo, vielä kerran tuhannet kiitokset kaikille tilaajille. Meillä on niinku 10 000 rikki. Seuraava milestone 20 tonnia. Toivottavasti tapahtuu suht nopsaa, mutta eipä tässä mitään. Mä arvostan teitä paljon. Jatketaan huomenna. Tykkää videosta, tilaa kanava ja heido. Kunnat. Kapanen over and out. Visyns. Hei, moi.